Moni on sillä ihmetellyt, että miten minä urheilen, niin tietenkin se on jollekin ihan saattaa olla yllätys. Mutta ketkä alusta pitää on kahtanut, kyllä ne tietää, että mulla se tausta siellä on. Niin jännä just kata, kun se on ennen kuin minä aloitin tupaittamaan, niin siinä just tuli se suvantovaihe taako. Taako siihen minun urheilun, niin ennen sitä, niin minä olen sen 7 vuotta, niin urheilu ihan päivittäin. Kaikkea mahdollista. Just luistelua, salia, kaikkea sekaasi. Kaikkea mahdollista, että siellä on just se, että mulla on se pohja. Pohja on kovaa siellä, että se on helppo rakento. Nyt kun minä lähden tuossa paahamaan, kun on pohja valaaminen, se on nopeasti. Nopeasti niin kunto kasvaa ja näin. Ja siihen mennä kun kulin luikkas, niin sitä ollaan tuossa radan, ollaan tuossa kuule viivalla. Ja pitää urheilustahan pitää tykätä, se pitää olla, sitä pitää rakastaa sitä urheilimista, että ei sitä vaan noin vaan pysty ruppeamaan urheilemaan sitä etykkeä. Että mulla on nuoresta pitää se ollut, että minä oon nuorena pelattiin jääkiekkoa, kaakalossa heiluttiin pitkät päivät pihalla. Ja se on kuin rahaa laittaisi pankkiin, se pitää muistaa aina, että mitä enemmän liikut, niin se on aina kuin rahaa laittaisi pankkiin. Ja olipa se niin kuin tupevideosta kysymys tai urheilusta tai mistä tahansa, mutta jos ottaa asioita minä rupean tekemään, niin se on 120% minä siihen heittämään silloin. Näille nyt mulla on terveisiä, jotka minua on alkoholistisia narkkari sanonut, niin ei kun tervetuloa vaan tuonne alkoholisti ja narkkarin kanssa niin vedetään tuossa päivä, otetaan parikymmentä kilometriä pyöräilyä, siihen otetaan perä niin 30 kilometriä luistelua ja käymään frisbeegolfia vähän heilumassa, tulemaan pitkin mäkiä ja vähän jalkapalloa vielä, niin katsotaan, että mitenkä siellä sitten porukka niin sitten tämän alkoholisti ja narkkarin kanssa pärjää. Niin nyt se taittaa kolahtaa, mutta saisin puhujien oman nilikka. Joo, teillä sitä ollaan tuossa taipaleella ja päivän ensimmäinen laji on jalkapallo. Tuolla mulla on pallo. Se ei paljon maksanut, minä eilen vitosilla se ostin yhdeltä pojalta katsojalta ja sähkötupakki on mukana nyt. Tosi hyvä on tämä Pro-tankki. Suosittelen. Tuulua melko paljon. Tuulua, mutta hyvä ilma aurinko paistaa. No hei vittu! Joo, eli nyt mulla on näitä kiekkoja uusia. Siinä maksoi 320. Siinä on kaikki ne. Tuossa on driveri. Mikäs tuossa? Midranke, kun tämä joku läheltä. Tämä taittaa olla lähemmäs piästä ja tuossa on putteri sitten. Putteri ja tässä on se minun entinen. Terve! Minä oon kuullut täällä metässä nyt. Pidetään tässä metässä tämmönen pikku palaveri ennen kuin lähdetään tuonne
korviheitto ja näin. Tiedä sitä on hyvä olla kuin että rauhallista linnut laulaa ja näin. Sano, että kyllä mitä se, jos tää paskan pyykimispaperit, niin oohan minä sammalaisen kuule persiin pyykinyt monta kertaa. Ei sillä meistä reisulla paperia ole aina, niin ei kun sammalaisen vaan persi pyyhittää, niin se on sitä luonnon paperia. Tiedä sitä kuule olisi mukava olla pimperoitten kanssa ja tuossa vatukossa kuulein kairata kunnolla pesään. Niin. Ai ai. Täällä sielu lepää metsässä, metsän siimeksessä. Siellä kun tytöt marjoja kyykki, niin sitä voi hamme olla katsella, että no mikä se sieltä pilikistää, kun eikä tuo on vaan pimpero. No sitten kyllä se taittaa hajusta petelle olla. Tuulen mukana tullut, kun ne tuulen vire käypi, niin tuore pimpsan tuoksu tärähtää ei patun nokka, niin silloinpa heilahtaa kanki ylös ja sanoo, että se on vain silput play. Nyt ei oo potun päivä, perkele. Minä oon täällä rymynyt täällä saatanan rämmeikössä, perkele, koko pituun päivä. Minä oon täällä saatanan rämmeikössä vaan rymynyt, kun mä en kiekot nyt lentänyt, minne sattuu, saatana. Perkele. Täällä rämmeikössä, saatana. Perkele. Helvetti. Mitä sinä saatana? Minä osaan tällä sinisellä kiekolla heittää paljon paremmin kuin noilla muilla. Vittu, että minua rupeaa vituuttamaan pikkuhiljaa. Saatana. Helvetti. Joo, ei sillä putke ihan tänne mennyt ne frisbeegolfin jutut, että meni kyllä niin päin vittua ne koko vitun vehket, saatana. Harmi kun mulla loppuu kamera, mulla loppuu akku. On näissä kyllä paskat akut tässä kanonissa, ei voi muuta sanoa. Sillä ei kuva kuin kahdella akulla semmonen 20 minuuttia yhteensä, niin on surkee akun kesto. Tehoakku pitäisi ostaa jostain vitun Kiinasta, kun ne maksaa tiellä saatana 100 sen tehoakku tähän. Mutta kylläpä se sitten, kun saa sen, jos ensi kuun alussa tilaa se urheilukamera, niin kyllä se tuonne ihan paras se urheilukamera näihin kaikki urheiluhommiin on, että se on vittumainen tällä saatana, tällä on tämä enemmän niin tämmösen vlogihomma, että niin mulla kun ei ole tämä akku loppunut, niin silloin olisi tullut kyllä semmoista materiaalia, perkele, minä kuule nakkelin niitä saatanaa. Mulla kun ruvesi herpa palaamaan kuunnolla, niin vittu, minä nakkelin niitä saatanaa frisbeitä siellä pitkin mehtiin. Yhden frisbeen nakkasin sinne jonnekin kallion kollo, se jää sinne vittu, en minä sitä lähtenyt sitä hakemaan. Hermapalon niin nakkasin, niin se meni jonnekin kolloon sinne, niin... Uhho! En tiedä. Mutta kyllä se siitä vielä lähtö. Rullom. Nyt alkaa se kotisivujen värkky, se ruppee se poika... Poika laittamaan niitä kotisivuja mulle ja... Saa sitten kotisivut, missä on kaikki samassa paikassa ja sinne saa materiaalia. Minä pystyn laittamaan kuvaa, vaikka minä munaa silloin sinne, kun kelle ei ole mitään sanomista, että siellä ei ole minkäänlaista sensuuria sitten. Ja tämmöstä. 5x5. Kato, että missä vaiheessa suohan ne pystyy ja näin. Tai eipä mulla tässä ennen muuta ole, että se on hölökyn kölökyn ja tytöt pitääkää pimppi puhtaan ja pyykikää peräreikä. Ciao! We'll be right back.